Moi! Tervetuloa puhumaan ykitestistä. Tänään puhutaan, mitä on tärkeää, hyvä tietää ennen testiä. Ensin ehkä mietit, olenko valmis testiin? Ymmärränkö minä suomea riittävästi? Puhunko minä suomea riittävästi? Kirjoitanko minä suomea riittävästi? Ajattele, miten pärjäät normaalissa elämässä suomeksi. Voitko mennä kauppaan, ravintolaan, kahvilaan ja puhua suomea? Jos olet kahvilassa ja sinun leipä on huono, siellä on vanhaa juustoa, voitko valittaa? Voitko soittaa lääkärille ja perua ajan, vaihtaa ajan toiseksi? Voitko soittaa huoltomiehelle, että kotona on jokin ongelma, patteri on rikki ja asunto on kylmä? Miten pärjäät arkielämässä suomen kielellä? Kun katsot uutisia tai luet sanomalehteä, ymmärrätkö idean tekstistä? Jos kotiin tulee ilmoitus kurssista, ymmärrätkö mikä kurssi, missä, milloin, miten täytyy ilmoittautua? Jos vastaat kyllä, minä pärjään arkielämässä suomeksi, minä osaan hoitaa paljon asioita suomeksi, ehkä sinä olet valmis testiin. Sitten kun olet ilmoittautunut testiin, on hyvä tietää, että testissä on 4 osakoetta. Siellä on tekstin ymmärtäminen 50 minuuttia, kirjoittaminen 55 minuuttia, puheen ymmärtäminen noin 30 minuuttia ja puhuminen noin 20 minuuttia. 4 osakoetta. Yhteensä testi kestää noin 3 tai 4 tuntia, riippuu vähän miten pitkä tauko on aina osakokeiden välissä. Sitten kun on itse testipäivä, niin on hyvä tietää jo ennen, missä testi on. Varmista, että tiedät, mikä paikka. Jos et ole ennen ollut siellä, käy katsomassa, missä testi on. Mene autolla. Jos menet autolla testiin, katso missä on parkkipaikka, mihin voit jättää auton. Jos menet bussilla, varmista, että tiedät, missä jäät pois bussista, mikä bussinumero. Että testipäivänä sinulla ei ole turhaa stressiä tästä asiasta. Päivä on aika pitkä. Joskus voi tulla myös vähän ongelmia testissä. On hyvä, että mukana on vähän juotavaa ja syötävää. Ota vettä mukaan, vesi on tärkeää aivoille. Ota mukaan myös passi tai virallinen henkilökortti. Ajokortti
ei käy. Ota passi, se on parempi. Passi tai virallinen henkilökortti on Suomessa poliisin antama henkilöllisyystodistus. Vaikka sinä tunnet opettajan, joka testiä valvoo, sinä tarvitset passin. Hänen täytyy katsoa, että sinulla on oikea passi ja sinä olet se ihminen, joka passissa on ja jonka nimi on testissä. Ota mukaan myös lyijykynä ja pyyhekumi. Koko testin voi tehdä lyijykynällä. Jos tulee virhe, on helppo pyyhkiä se pois. Vielä yksi tärkeä asia. Ota mukaan rauhallisuus. Ole rauhallinen. Testissä on paljon ihmisiä, jotka jännittävät ja joilla on kova stressi. Se tarttuu, kun sinä katsot, myös sinulle tulee. Ole rauhallinen. Usko ja luota siihen, että sinä osaat. Minä osaan, minä puhun suomea, minä ymmärrän suomea. Testi menee hyvin.